Lahden koulussa tämä toiminta on alkanut nyt tänä lukuvuonna, eli viime syksynä 2018. Ja valtakunnallisesti se on alkanut 2017 syksynä, että tultiin yksi vuosi myöhemmin mukaan kuin muut. Painopisteenä nyt ainakin tänä lukuvuonna ollut telinen voimistelu, rytminen voimistelu ja uimahypyt, mutta meiltä löytyy myös sitten ihan kaikkia palloilulajeja, kamppailulajeja ja tällaisia. Eniten varmaan rytmisiä voimistelijoita ja telinevoimistelijoita. Ollaan kurssimuotoinen peruskoulu, niin me pystytään aika hyvin muokkaamaan oppilaskohtaisesti sitä oppilaan lukujärjestystä, jolloin voidaan katsoa, että oppilas pääsee näinä aikoina aamutreeneihin, tai jos sinne muuttuu vähän treeniaikataulu, niin saadaan jaksoon laitettua sitten eri kohtiin tunteja. Ja toki huomioitua sitäkin, että jos siellä on turnauksia tai tällaisia leirejä, niin oppilaat pääsee sitten lähtemään aina sinne. Että annetaan mielestäni hyvät lähtökohdat siihen kehittymiseen. Seurojen kanssa tehdään yhteistyötä. Seurathan pyörittää meidän aamutreenejä, eli täällä telinevoimisteluseurat pyörittää esimerkiksi Töölön kisahallilla tyttöjen telinevoimistelua, sitten rytminen voimistelu treenaa myös täällä, eli seuroissa. Eli seurat käytännössä hoitaa sen aamuharjoittelun siellä aina. Ehkä urheilijana kehittyminen ja toki se, että siitä urheilusta muistaa nauttia. Ja tärkeänä myöskin, että kun treenimääriä lisätään, niin sitten pidetään myöskin kaikki paikat kunnossa, että vältetään vammat ja pystytään senkin kautta kehittymään, kun pystytään treenaamaan ja pysymään kunnossa.